Hei, tämä on Kohti uutisia -ohjelma. Tänään tapaamme missejä ja laulaja Markku Laamasen. Missikisat ovat jälleen ovella ja kuulemme myös, minkälaisia mietteitä on missikisojen pitkäaikaisella järjestäjällä Eino Makusella. Finnartistien hallituksen puheenjohtaja Eino Makunen, millaiselta tämän vuoden missirivistö näyttää? Rivistö näyttää ihan mukavalta. Mä olen itse toiminut sihteerinä. Eilen meillä oli semifinaali ja tänään oli finalistien haastattelu, että oikein mukava taso tuntuu olevan. Sinulla on pitkä perspektiivi tässä missikisoissa. Poikkeavatko tämän vuoden missit jotenkin edellisen vuosien kandidaateista? Se on vaikea sanoa, miten ne poikkeaa, mutta niillä on aika mielenkiintoisesti. Kaksi näistä tytöistä omistaa kaksoiskansalaisuuden. Toinen on Suomi-Venäjä ja toinen on Suomi-Ruotsi. Hyvin kauniita tyttöjä molemmat. Että katsotaan, että ehkä se yleistyy tällainen kaksoiskansalaisuus jatkossa. Ovatko missit muuten vuosien saatossa muuttuneet jotenkin? Hyvinkin paljon. Alussa 60-luvulla tytöt oli ehkä pituudeltaan suurin piirtein samoissa luvuissa, mutta vartalon muotoilu on erilainen. Ehkä tämä nykyaikainen tyyli, että farkkumuoti on aiheuttanut muutoksia kroppaan ja sitten kuntokoulut vaikuttaneet siihen myöskin. Eli ovatko he hoikempia kuin aikaisempina vuosina? Kyllä ovat. Mä olen katsonut näitä aikaisemmin vuosien tyttöjä. Ne on pikkusen ehkä tuhdimpia, joskus ainakin. Miten sä innostuit lähtemään mukaan Miss Suomi-kisaan? No, mulle on aina sanottu, että mä olisin sen tyyppinen ihminen ja kuitenkin on tämän alan kokemusta. Olen tehnyt mallin töitä 3 vuotta, niin nyt sitten päätin tästä mallimaailmasta siirtyä myös tänne päin ihan kokeilemaan puhtaasti onnea, että olisiko sitä, mitä siltä missiltä vaaditaan. Onko siinä iso ero malli tai missi? No ei oikeastaan enää mun mielestä tänä päivänä, että siis missitkin tekee niin kuvauksia ja näytöksiä, eli ihan periaatteessa samaa, mitä mallit tekee. Eli ei periaatteessa.